Jääkiekon MM-kisat ovat taas täällä. Jälleen. Turnajaiset, jotka pistävät Suomen kansan sekaisin annuaalisesti. Jostain kumman syystä. Nationalistiset tunteet vellovat syvällä penkkiurheilijoiden suonissa seuraavien 2 viikon ajan. On aika tullut kerätä keskimääräistä enemmän näyttökertoja ja puhua siis jo 3. vuotta putkeen näistä kisojen erittäin laadukkaista kisajoukkueista. Vaikka alustavasti en nähnyt sille riittävästi aikaa. Ja kuten tästä videosta näette, ennustus osui oikeaan. En tehnyt pelaajastatusarvioinnilta kuin parhaimpien 8 joukkueiden rosterit, koska mä en siis vaan jaksanut. Lisäksi eräät tilaajani ovat oikein tässä vuosien varrella tottuneet odottamaan tätä videota, joten kaipa mä tänne nyt raahauduin, vielä ainakin tälle vuodelle. Vaikka ihan rehellisesti sanottuna, tässä kun vuosia menee eteenpäin, niin jotenkin nämä MM-kisat muuttuu joka vuosi vähemmän kiinnostavammiksi. Joten mitäs mä tässä videossa teen? No en oikeastaan paljon muuta kuin käsittelen vähän näitä kisajoukkueita eri näkökulmista. Ja sitten jostain vähän aiheen ulkopuoleltakin, jos tekee vähän mieli. Te näette paljon numeroita tässä videossa, mutta ne nyt on enemmänkin epäoleellisia ja tehty vaan niille, jotka siitä ehkä jopa välittävät. Ne ei ole NHL-pelin kokonaisuuksia tällä kertaa, vaikka ne aika lähellä niitä onkin. Ne on periaatteessa vaan pelaajastatuksia. Kuinka laadukas on jonkun pelaajan pelaajastatus, niistä parempi numero siinä on sen nimen vieressä. Tää johtuu ihan vaan siitä, että mulla ei nyt ollut enempää aikaa ajatella, että minkä ihmeen kokonaisuuden jollekin pelaajalle länttäisi. Tähän liittyy noin liigat, missä ne pelaajat on menneillä kausilla pelannut aika paljon, nimittäin ne numerot tulee vähän niitten pohjalta. Joten mä laadin tähän tämmösen selventävän listan, että millaisen numeron sais semmoset pelaajat, jotka ovat liigansa ihan niinku keskimääräisiä pelaajia, elikkä jos vaikka joku pelaa KHL:ssä, niin kuinka hyvä se numero olisi, jos se on niinku about just keskimääräinen KHL-pelaaja. Et ei ole niinku keskiarvoa parempi KHL-pelaaja, mutta ei myöskään huonompi. Joten tässä tulee luettelo niin Pohjois-Amerikan kuin Euroopan liigojen suunnalta. Joten ennen kuin aletaan käsittelemään Suomen joukkuetta, niin pitää nostaa esiin tämmöinen kommentti, minkä mä sain viime vuoden videoon. Mr. Testeri kommentoi viime vuoden videon, että oot kyllä ihan helvetin pessimistinen Suomeen aina. Koska tulen tässä videossa esittämään paljon kritiikkiä eri tahoille, niin päädyn puolustuksekseni käyttämään tässä ihan videon aluksi loogista argumenttia ja sanomaan, että itse asiassa te kaikki muut olette ylioptimistisia Suomea kohtaan ja minä olen realisti. Mutta eipä tuossa kommentissa vielä mitään, sillä sain myös Iron F1ST alaviivalta kommentin: Remo, ihan homo jätkä, et tiedä mistään mitään, vertaat NHL-pelin kokonaisuuksia oikeisiin pelaajat, jotka on täyttä pskaa. Hylvetti, yksi ei tiedä realismista ja tosiasiasta yhtään mitään. Suomella kun mukaan pskarosteris oli turnauksen paras joukko. Suomi voitti alussa Kanadan 4-0 ja sitten Kanada voitti Suomen 2-0 finaaleissa, mutta Suomi johtaisi silti periaatteessa 4-2. Et sulla oli vaikea pitää pokeri, mutta Jotenka aloitetaan koko kansan riemuksi siis Suomen joukkueen käsittelyllä. Jotenka Suomen Bluesin Kärpät, siis Suomen maajoukkue, jota valmentaa Lauri Marjamäki, josta on alle vuodessa tullut Suomi-lätkässä elävä meemi. Voin mielessäni kuvitella, miten Suomen kansan kollektiivinen viha lankeaa tämän herran harteille, jos tämä joukkue ottaa puolivälierässä kuokkaan. Joukkue on joka osa-alueella lievästi heikompi kuin viime vuonna, mutta siinä on silti aivan riittävästi enigmaattista karakteristista voimaa, jotta iltapäivälehtien lööpit voivat repiä niistä etusivunsa täyteen aina kun tarve sitä vaatii. Ja jos tämä ei vielä riitä, niin voidaan tietysti kaivaa hieman lisäklikkauksia Patrick Laineen nimillä. Se revitään jostain ihan varmasti tänne kuitenkin. Patrick Laine seurasi Suomen peliä ja hämmästyi tästä asiasta. Marjamäki siis on vuorannut tämän joukkueen entisellä seurajoukkueen luottopelaillaan.
Tämähän ei ole missään tapauksessa tapahtunut aikaisemmin. 2014 kisossa Westerlundin joukkuekin leimattiin Suomen jokereiksi, ja sillä tuli yllätyshopea. Siis siltä kannalta jonkun Aaltosen ottaminen mukaan kuulostaa jopa kaukaisesti järkevältä. Ehkä Marjamäki saa siitä taas parhaimman vaihteen päälle. Törmänen ei kyllä saanut. Mut siis niinku pidemmän päälle, eihän näitä Marjamäen seurajoukkuessa valmennettuja pelaajia siis oo ees paljon. Näitähän on vaan Lasse Kukkonen, Jesse Puljujärvi, Mika Pyörälä, Miro Aaltonen, Sebastian Aho, Joonas Kemppainen, Matti Aatonen, Jani Lainen, Tomi Sakarinen, Antti Pilström, Plussin A-junnussa, joka on 0405. Joukkueen pelaajistosta. Valtteri Filppula. Aika hyvin 33V ja vasta toiset MM-kisat. Miro Aaltosella Suomen joukkueesta kovimmat suorituspaineet. Toronton skautteja löytyy varmasti katsomosta. Myös Puljujärven jiillä varmasti kivempaa, kun ei tarvitse käyttää Jere Sallista tulkkina pukukopissa. En taas uskalla maalivahtipelistä väittää yhtään mitään. Ihan sama kuka siellä maalilla noista kolmesta pelaa, niin ihan varmasti about yhtä hyvät mahdollisuudet on voittaa. Varmaan ihan NHL-statuksen takia Korpisalo on kaikesta huolimatta ykkönen. Milloin viimeksi Suomella on ollut kisoissa ykkösmaalivahtina NHL:n kakkosmaalivahti? Erittäin vahvasti ja hyvin pyrkii Pärssinen katkaisemaan Danny Heatley. Ja siinä se tulee se ratkaisu. Täysin jälleen vaarattomasta tilanteesta loppuu tarina Suomen joukkueella näissä kisoissa. Danny Heatley yllättää Mika Norosin ja nyt se meidän yksi osa-alueemme. Se maalivahtipeli ei tässä ottelussa ollut sillä tasolla, millä tasolla oli kenttäpeli. Ja ne olikin Norosin viimeiset tämän kisat. Tosin Suomella on joka vuosi tämän jälkeen ollut parempi maalivahtipeli kuin 2004, joten turha alkaa maalailemaan pirua seinille, kun vielä yhtään peliä ei ole pelattuna. Olen projektoinut Suomen joukkueelle kisojen kuudenneksi kovimman pelaajamateriaalin, mutta se ei vielä sano mitään. Mä haluan saada tämän videon vähän aikaisemmin ulos kuin mitä vois luulla, jotenka siirrytään seuraavaan joukkueeseen. Ai tässä kaikki Suomesta? Mitä? Buu. Mutta kyllähän totuus on se, että kun tässä on yksi peli pelattu siinä vaiheessa, kun tää video tulee ulos, niin te löydätte kyllä otsikoita Suomen joukkueesta, jos te haluatte sitä imeä itsenne vaikka ihan mistä tahansa, joka paikasta sun muuta hauskaa, niin ehkä mä pidän annostuksen tässä videossa vielä inhimillisenä. Toisin kuin mainstream media. Koittakaahan hyvät katsojat pysyä järjissänne siellä. Suomen lohkossa pelaa myös kisojen ylivoimainen ennakkosuosikki Kanada. Toisin sanoen, mikään ei ole muuttunut. Kanadalla on ollut paras rosteri MM-kisossa joka vuosi ainakin vuoden 1996 kisoista lähtien ja vain 6 voitettua mestaruutta. Säälittävää! Siis Kanadalla on niin paljon pelaajia, suomalaiset valittelee kieltäytymisiä, kun joku 10 NHL-pelaajaa ei tullut. Saman aikaan kun Kanada marssittaa niiden F-maajoukkueen jäällä ja on silti kisojen ylivoimaisesti paras pelaajamateriaali. Siis ei Suomella ole kuin B-maajoukkue kisoissa. Että miettikää siltä pohjalta. Kanadalla on seurajohdossaan peräti 2 maalivahtilegendaa, Ron Hextall ja Sean Burke. Kentällä maalivahtipeli näyttää silti aika huteralta. Arvatkaas kuinka monta kertaa kanukkimokke on valittu tuon armon vuoden 1996 jälkeen All-Starsiin. Tasan kerran. Ja se oli nimenomaan Sean Burke vuonna 2003. Katsellessa joukkueen pelaajistoa tarkemmin voin vain todeta, että paskavyöryn pelaaja mahtui mukaan enemmän kuin olisi ansainnut. Peräti 3 kappaletta. Myös Philadelphian pelaajilla on kisoissa kokoontumisajot käynnissä 3 pelaajan voimin. Kanadan puolustuksessa suuri mielenkiinto keskittyy Tyson Barriesiin, kun selvitetään, toimiiko herra näissä kisoissa missään muussa kuin pujottelukepin roolissa. Ja sitten tämä Matt Duchene. Siis ehkä herran kannattaisi priorisoida omaa uransa vaihteeksi, ikää 26 ja 6. MM-kisat edessä. Ehkäpä yksi isomman luokan osatekijä Coloradon rämpimiseen on se, että niiden tähtipelaajat ravaa joka vuosi näissä pippaloissa sen sijaan, että ottaisivat kunnon levon ja kesätreenit kauden alle. Tussalla on mittavat 8 playoff-peliä vyöllään 8 NHL-kauden jälkeen. Ja lisää ei lähiaikoina näytä olevan tulossa, ellei Joe Sakic heittäydy kaupustelijaksi. Jeff Skinnerin peli-ilme näyttää vaihteeksi kelvolliselta. Simmons on varma turnauksen MVP ja Shifley. Ja Shifley tulee sieltä ja vikaan hänen ratkaisunsa. Se on maali. Mark Shifley maalitekijänä. Shifley, siis Laineen sentteri menneeltä kaudelta. Siis ei oteta Laineelta mitään pois nyt, mutta mäkin olisin tehnyt pari maalia, jos Shifley olisi mun sentteri.
ja se on paljon sanottu, koska mun luistelu näyttää siltä, kun juoksisin hätääntyneenä oman mailani perässä. Ja mitä tuo Erik Komri tuolla tekee? Siis joko Kanadan jääkiekkoliitto heitti kolmosmaalivahdin tontista arpaa, tai Winnipegin GM pisti liiton kassaan pienen lahjoituksen. Tšekin tiimi. Ihme ja kumma, Tšekin joukkue ei ole tänä vuonna täysin HMV, vaan Elite Prospectsin tämänpäiväisillä tiedoilla jopa eksoottinen. Mikä ihmeen Libor Sulak? Onko Tšekki ottamassa kisoihin pelaajan Itävallan pääsarjasta? Aha, ei oo. Ne pudotti sen. Okay. Ei mitään. Kattokas, näin hektistä on videoiden teko ja kaiken huipuksi mikään joukkue, jossa pelaa herra nimeltä Ratko Gudas, ei ole tylsää katsottavaa. Vähintäänkin median All-Starsissa finaalipäivänä, riippumatta siitä, kenelle häviävät ja milloin. Tšekin nipun taitavin pelaaja on kuitenkin tietysti David Pasternak. Muistuttaa porkkanaa, mutta on vaaleampi ja voimakkaamman makuinen. Sen siemenet voidaan kylvää varhaiskeväällä, kun maa on sulanut kylliksi. Joillekin se aiheuttaa allergisen reaktion. Sen lehdet saattavat myös ärsyttää ihoa, jos niistä irtoava neste osuu iholle yhdessä auringonvalon kanssa. Maalin suulla Petr Mrazek pitäisi kuulostaa vakuuttavalta, mutta sen jälkeen kun katsot sen statsit tältä kaudelta, kauhistut ja toivot päävalmentaja Janne Tšekin peluttavan ennemmin Pavel Francouzia, jonka statsit menneeltä KHL-kaudelta ovat täysin hävyttömät. Tuntuuko teistäkin siltä, että Plekanis ja Šervejka on täällä niinku ihan joka vuosi? Ja siis jos Francouz pelaa Suomea vastaan ja samalla tasolla kuin Seljabinskissa, niin valitettavasti tulee melkoinen iltapuhde. Välittömästi tämän sanottua, niin menin hätääntyneenä tarkastamaan kisakalenterista, että onko kyseessä päiväpeli vai ei. Eipä, Tšekillä on kisojen viidenneksi kovin pelaajamateriaali, näin ollen hieman kovempi kuin mitä Suomella. Sveitsi sai kisoihin mukaan yhden niiden 11 NHL-pelaajasta. Se on prosentuaalisesti vähemmän kuin Suomella, joten siltä pohjalta. Senpä vuoksi Sveitsin joukkue on käytännössä HMV:n määritelmä. Hajuton, mauton ja väritön. Joukkue on kisojen keskiverto ihan kaikessa mahdollisessa. Ja keskiverto on tylsää. Sitä ei oikein voi verbaalisesti ylistää, mutta ei myöskään paskoa. Siksi siitä ei löydy niin mitään mielenkiintoista sanottavaakaan. Alustavasti ajattelin katsoa Sveitsin suorituksesta vain Damien Brunnerin rankkarit, mutta valitettavasti pelaavat kuitenkin Suomen lohkossa, joten kisastudiossa näistäkin pelaajista jotain geneeristä puhetta varmasti raavitaan. Niin nopea, tämä Sveitsin maalivahti Jonas Hiller, niin palasi Sveitsiin oltuaan sitä edellisellä kaudella koko NRin paski maalivahti, niin mitäs mieltä herran torjuntatyöskentelystä tänään? Otsa tosissaan se on päästänyt jo 6 noita kanukkeja vastaan. Entisenä huippumaalivahtina olisin ottanut noin kaikki kiinni. Vaikka kaikkia, siis kaikkia sä et aina saa kiinni ja sille ei voi mitään. Mutta mä olisin ottanut nämä kaikki. Entäs Aran mietteitä? No kieltämättä tuolla on joukossa pari helppoa, mutta ei voida unohtaa, että tältä mitään sanomattoman tylsältä puolustukselta ei myöskään tullut paljon apua. Esimerkiksi tämä Joel Genassi tekee selvän merkkausvirheen tuossa 4-1 maalissa. Sitten valitettavasti joudun keskeyttämään, sillä MTV3:n katselijat lähtevät jälleen mainoksille. MTV Sportin katselijoiden kanssa jatketaan turnauksen top 5 Zamboni kuskeihin, vain eksklusiivisesti maksukortin takana. Mä tain hypätä suoraan tuohon A-lohkoon. Älkää pistäkö pahaksenne. Joten Ruotsi. En liioittele yhtään sanoessani, että leukani vajosi ja lisämunuaiseni ytimestä vapautui pieni määrä adrenaliinia, kuin näin länsinaapureidemme rosterin näihin turnajaisiin. Siis ei herra jumala, millä Ruotsin jääkiekkoliitto oikein kiristää niiden NHL-jätkiä, kun niitä oikein röykkiöllinen tuotu näytille. Siis 15 NHL-pelaajaa. 15 NHL-pelaajaa, mitä helvettiä? Viktor Rask, Viktor Hedman, Oliver Ekman Larsson, Anton Strålman, Gabriel Landeskog, Jonas Brodin, Alexander Edler, John Klingberg, William Nylander. Suomella on ollut tasan kerran niin monta NR-jätkää MM-jäillä kotikisoissa 2003. Ja me kaikki muistetaan, millaiseen farssiin ne kisat päättyivät. Toivottavasti Ruotsi kokee tänä vuonna vastaavan kohtalon. Tekis aika kutaa.
Tässä vaiheessa muistin tosin tarkastaa sitten myös niiden 2012 jengin kotikisoihin, ja kuinka sattui, silloinkin Ruotsilla oli 15 NHL-pelaajaa mukana, ja nyt kaikki ei ehkä muistakaan, miten ne päättyivät. Joukkueesta itsessään. Siis mä en muista, onko edes Kanadalla ollut MM-kisoissa näin kovaa pakistoa ikinä. Mä katoin, tää on kovempi kuin Kanadan 2008 pakistoa ainakin. Venäjä. Ovechkinin NHL:n pudotuspelipelailusta päätellen, hän odottaa MM-kisoja jo kovasti. Kyllähän Venäjän nippu taas vaihteeksi kovalta näyttää. Kyseessä on ihan potentiaalinen mestarikandidaatti, siis niin kauan kuin Washington on mukana playereissa. Tuntuu nykyään jo siltä, kuin Venäjä pelaisi huonommin Ovechkinin läsnä ollessa. Ketkä muut siristivät silmiä nähdessään Venäjän pakiston. Tuolla oli oikeasti nimiä, joista en ollut ikinä kuullutkaan. Valitan, en paljon seuraa idän rikollisliigaa. Venäjän tiimi on suorastaan ärsyttävän hyvin rakennettu tällä kertaa. Ainoa kauneusvirhe viimeisessä leiriryhmässä oli Valerini Tjuskin, jonka kurkunleikkaaja onneksi älysi pudottaa ennen avajaisia. Ja lisäksi siis ei yhtään kuvasta KHL:n tasoeroa taas vaihteeksi, kun katsoo mistä jengeistä pelaaja on valittu. SKA, ZSKA ja Magnitogorsk. Joukkueen 17 KHL-pelaajasta 13 on näistä kolmesta joukkueesta. Siellä on varmaan vielä reservissa lisää porukkaa. SKA:sta 7, Zetskasta 4, Magnitogorskista 2. Ja jotkut vielä sanoi, että Suomen maajoukkueessa olisi paljon jokeripelaajia. Siis niin kuin Neuvostoliiton viimeisenä kultavuonna 89, vaan 12 sen joukkueen pelaajista oli ZSKA:sta. Tuohon lisätään ZSKA ja SKA, niin se tekee jo melkein yhtä paljon, siis hävytöntä. Kuinka kohan kauan nämä oligarit jatkaa vielä T-kutsuja jääkiekon merkeissä? Yhdysvallat. Jenkkien poikakuoro on saapunut tänä vuonna myös Keski-Eurooppaan rallattelemaan. Siis oikeasti. Joukkueen keski-ikä on jälleen kerran kuin suoraan olympiajalkapallosta. Pitäisikö joku kertoa niille, ettei näissä kisoissa ole ikärajoituksia? Kysykää vaikka Cristobal Huelta, joka heilui nykyisten kisaisäntien maalinsuulla jo tuoreella Hartwall-areenalla vuoden 97 kisoissa. Joka tapauksessa, mistäköhän siis ihan oikeasti johtuu, että jenkit tuntuu joka vuosi kuin joukolta reippaita partiopoikia, jotka on lähtemässä kesäleirin viettoon. Joku Jimmy Howard näyttää tässä joukkueessa kuin suoraan vanhasta testamentista revityltä elävältä fossiililta. No, tarvitaan hotellilla joku kertomaan joukkueen lapsusille iltasatuja. Mikäs tämä juttu muuten oli, kun näin jostain, että Patrick Kanekin olisi tulossa näihin MM-kisoihin? No, se kyllä oli uutisankka, mutta jos itse pitäisi veikata, niin se meni näin, että Kane olisi varmasti ollut alunperin kovinkin innokas lähtemään. Hän niin kovin näyttää pitävän saksalaisista yökerhoista. Todennäköisesti Kanen agentti piti herran kuitenkin väkisin rapakon takana imago syistä. Pappa Jimmy myös varmasti mainitsee Kanen kopissa varoittavana esimerkkinä juuri ennen kuin koko poppo hajaantuu viihteelle Pariisin yöhön puolivälierätappion jälkeen. Pelaajistosta Eichel ja Gaudreau kaksikko kuulostaa aika pelottavalta. Ja Nick Bjugstad laadukas... Herranjumala, mikä tää Bjugstadin kausi oli? Bjugstadin tehota putos nopeammin kuin Pasi Nurminen 2K11. Saksa, toinen kisaisäntä. Ottakaas näistä mallia, siis joukkueessa on havaittavissa jälleen kerran selkeää kotikisojen huumaa. Siis jopa yksi viime kesän parhaista sainauksista, Dennis Seidenberg, millin cap-hitillä Islandersiin uskaltaa tulla 35-vuotiaana MM-kisoihin, vaikka sopimus on katkolla. Siis tässä on sitä kuuluisaa nationalismihenkeä. Muistan Saksan kotikisojen taajan 2010 elävästi. Saksa pelaa välierää Venäjää vastaan epätodennäköisessä thrillerissä. Mä en usko, että Saksa-Venäjä-pelissä voi enää koskaan olla samanlaista tunnelmaa kuin silloin. Siis 2010 ne kaksi välierää oli koko kisojen ylivoimaisesti parhaat matsit. Ja
siis voisin jopa ihan legitisti väittää, että Saksalla on kovempi joukkue kasassa kuin Sveitsillä. Toisaalta se ei nyt ole paljoa sanottu. Lopuista 8 joukkueesta mulla ei ole koko joukkueen kattavia arviointeja, en mä ehtinyt niitä tekemään. Joten mä käyn ne viimeiset 8 joukkuetta ihan tälleen näin mututuntuma pohjalta tosi nopealla tahdilla. Koska voi voi, Italia. Italia tekee paluun MM-kisoihin. Mahtavaa. Joukkue täynnä supertähtiä, siis ihan legit. Ootteko koskaan kuulleet semmoisesta pelaajasta nimeltä Armin Helfer? Aivan niin, en minäkään. Ja seuraavaksi katsot pelaajan uratilastot ja huomaat näiden olevat jo herran 17 MM-kisat. Siis ei helvetti, kun katsoin näitä italiainojen rosterin, niin ei voinut kuin ihmetellä, miten surkea näky oli silmieni edessä. Siis se kertoo jotain, kun tämän tiimin menneen kauden seurajoukku, että se on paras pistemies, ei osaa edes sääntöjä. Italialle, kun tulee sieltä rangaistus, no onko tämä sitten väärällä varusteella pelaaminen, kun Skandella yritti sinne pelata mailalla, josta tuo kärki puuttuu. Olisikohan ringette sittenkin se sun laji? Totuus on, että tämä puulaakin joukkue elää ja kuolee Andreas Bernardin pelitulosten mukaan. Itse asiassa unohtakaa toi elää. Ihan sama, vaikka näillä olisi joku dominaattori huipullaan maalissa, niin eivät silti voittaisi peliäkään. Venäjän karhu oikein pakahtuu pelihaluista joutuessaan teurastamaan teidät tämän 16 kisajoukkueen systeemin tuloksena. Ilolla ja lämmöllä teille tarjoaa IIHF. Valko-Venäjä. Pelaan Suomen lohkossa, mutta mulla ei ole mitään sanottavaa tästä joukkueesta. Mä voisin jauhaa ehkä 2 minuuttia paskaa läppää Lukashenkosta, mutta mä en tehnyt sitä Venäjän ja Putinin suhteen, niin enpä tää tehdä nytkään. Slovenia. Unohtakaa suomalaisten NHL-pelaajien kieltäytymiset. Anze Kopitarin jääminen pois kisoista tuntuu suorastaan maanpetokselta. Kova ykkösylivoima, mutta niin oli viime vuonna Kazakstanillakin, eikä niillekään hyvin käynyt. Eikä käynyt tänäkään vuonna ala Etelä-Korea. Ranska. Mä oon tosi iloinen siitä, että Ranska sai myös ainakin kerran lätkän MM-kisat pidettäväkseen. Vaikkakin sitten puoliksi Saksan kanssa. Ja mä toivon, että ne saa tästä myös valtaisaa kotiboostia. Vielä joskus vuonna 2006 kisoja Pariisissa. Ei olisi kukaan ehdottanut vakavalla naamalla. Mutta tilanne eskaloitui tähän jo siitä 11 vuotta eteenpäin. On kiva nähdä ekaa kertaa, miten ranskalainen yleisö reagoi maaleihin tai voittoihin ja miten matsit tulee vetään porukkaa. Ranska on saanut kisoihin niiden parhaan mahdollisen joukkueen käytännössä, ainakin mun tietääkseni. Siellä varmasti joku tärkeä pelaaja on tullut kisoihin pienen loukkaantumisenkin kanssa, kuten ehkä Stefan da Costa. Ihan vaan siksi, koska nämä kisat on nyt sen verran tärkeät. Jälleen melkein samat sanat kuin Sloveniasta. Kova ykkösylivoima, muuten materiaali seitin ohutta. Valitettavasti kisojen vanhin joukkue. Mutta eiköhän se johdu ihan herra huojasta, nimenomaan maalivahtipelissä Ranska on Sloveniaa sen verran edellä, että kun kotiyleisö boostin pistää päälle, niin eiköhän Ranska nyt pelaa ihan semmoset kelpo kisat. Joo, toivottavasti. Norja. Kanssa ollaan taas vaihteeksi siinä tilanteessa, että parhaimmat pelaajat sukkarilla on lukuun ottamatta lähestulkoon löytyvätkin, mutta he eivät ehkä ole parhaimmillaan. Mä jotenkin haluaisin uskoa Norjaan. Mutta puoliväliä paikka tulee jäämään yhtä tsukkarellaa vajaaksi. Tanska. Siis se tunne, kun Tanskalla on jokereista yhtä monta pelaajaa kuin Suomella. Ja Salainen sai jonkun Eelersin kisoihin. Regin ja Eelers on ihan laatu tutkapari. Sen takana tosin ei paljon mitään. Ei mulla muuta. Latvia. Mut hei, Latvia. Oho, se on joukkue täynnä KHL-pelaajia. Mikä voisi mennä vikaan? Mutta kun ne on melkein kaikki liigan keskitasoa huonompia pelaajia, joita roikotetaan liigan KHL-ringissä vaan ja ainoastaan siksi, koska ne on latvialaisia. Tosiasiassa materiaali on niin kapea, että sinne on taas valittu mukaan joku 35-vuotias, viimeiset 4 vuotta enemmän tai vähemmän rikki ollut Janis Sprukts. Ihan vaan statuksensa takia. Herra seikkaili viime kaudella Italiassa, eikä edes mitenkään mairittelevasti. Ja sinne läntätään kivasti KHL-joukkojen kanssa. Siis tää on ihan sama asia, kun Suomen tiimiin valittais pelaaja mestiksestä. Ja viimeisenä Slovakia. Ei yksikään nimi osunut silmään rosteria kattoessa, että hei, toi ois mielenkiintoinen jätkä. Slovakia on A-lohkon Sveitsi. Eli niin HMV, ettei aiheuta mitään mielipiteitä.
Vladimir Travetski joukkueen kapteeni. Okay. Ja siis ihan ottamatta mitään Libor Hudasekilta pois. Mutta siinä vaiheessa, kun kyseinen herra on sun joukkueen paras pelaaja, niin pitäis alkaa vähän miettimään kehitystä. Mut hei, Zara ja Hossa pelaa, ne pelaa vielä, mutta ei helvetti, kun ne on vanhoja. On suorastaan häkeellyttävää, miten nopeasti maa jääkiekkoilu on kuihtumaan päin. Miettikää sitä, että vielä 10 vuotta sitten maalla oli yli 40 NHL-pelaajaa. Yli 40, ja nyt se on 10. Hävettävä esitys. Mä tiedän jo, että tämän pelaajamateriaali on statukseltaan täsmälleen 9. paras, joten jätetään koko joukkueen käsittelemättä. Tää on niin HMV, että tuskisi tekeminen edes muuttaisi mitään. Niin, halusitteko niitä jotain ihmeellisiä ennustuksia tähän loppuun? Just, ok, tehdään projektiot. Tossa on alkulohkojen järjestykset, ja te näette siitä myös puolivälierä vastukset. Ja mä sanon, että puolivälierässä Venäjää vastaan, jos niillä on Ovechkin, niin Venäjä häviää. Jos niillä ei ole Ovechkinia, niin Venäjä voittaa sen. Muuten niin varmaan ihan perussuosikeilla mennään loppuun saakka. Koittakaa olla tappamatta mua kommenteissa. Tää on realismia. Ja siitä tulee Jarkko Ruuto. Kylmä viileesti ottava mies tulee jälleen. Hyvää peliä, ja niin kuin näkyy, niin siellä on koko venäläisorkestra paikalla. Tässä on kysymyksessä niin sanottu Bolshoi-teatterin ensimmäisen erän esitys.